Terve! Moi! Tässä on se Kokkola. Justi kävin tankkaamassa Kokkola ja Kaustisen välillä olevalla ABC:llä kylmäasemalla 20 euroa. Mulle kävi semmonen... Oho, vähän mennään virveyttä. Vähän lasketaan. Noin. Että kävin Kaustin nesteellä tankkaamassa ja laitoin 20. Ja laitoin vesi tankkaamaan. Yhtäkkiä tiedätkö loppu bensa tulee heti tullut se 20 täyteen, mutta se oli jotain. Mutta nyt mulla on se kuitti tuossa. Kuitina lukee, että mä tankkasin 7 eurolla ja 1 sentti päälle ja mä sain 3,42 litraa. Mä luulin, että sinne jäi se, mitä se nyt on, 13 euroa tai jotain. Mä kävin tuossa Kokkolassa aamupäivällä, en omilla asioilla, mitä mä nyt oon menossa tekemään. Mä katsoin tilin. Tilit on mennyt 20. Minne? Ihmettelen vaan. Mutta tämmöistä. En tiedä. Se meni, mikä meni. Mutta mulla on kuitti tässä tallella siitä, että pitää käydä nesteellä kysymässä, että tietääkö ne mitä asiasta tai voiko ne auttaa tai jotain. Mä ihmettelen vaan. Nyt kävi sitten tankkaamassa toisella 20 ja nyt tuli se 20 ja kuitenkin tankkii 20 euroa tankkasin niin 98 ja tankkiin ja nyt taas kävi, että kun mä painoin tuossa ABC niin kylmäasemaan sitä, että kuitti, niin ei kuittia, mutta mitä ihmettiä. Niin katsoin, niin kuitti loppu. Kylmäasema. Ei sitä saa enää mistä. Mitä vielä? Että mitäköhän vielä? Tämä päivä on vasta niin aamupäivällä menossa ja iltapäivä odotellessa. Tämä oli tämmönen päivä aloitus sitten. En tiedä, voiko sanoa, että tästä on hyvä jatkaa. Jatketaan kuitenkin. Mutta kuitenkin nyt sain omaan Toyotaan Corollaan bensiiniä, että pääsee tekemään Kokkolan reissuun ja takaisin taas. Käyn tapaa yhdessä tapaamisella ja käyn sitten yhdessä musiikkiliikkeessä kysymys on, kun teiltä tilaamaan niin mikrofonia, mikä tulee mun järjestelmäkameraan, niin on sitä tullut ja käyn maksamassa yhteen kuvausliikkeeseen Pelekaniin ja siitä ne on sitten takaisin Kauhtiselle. Että nyt täällä on ainakin sulat tiet ja vähän sohjua tuossa keskellä ja mutta nämä ajoväylät on hyvät, että näyttää kovasti siltä, että kevättä kohti mennään lujaa kyytiä. Tänään luvattiin kyllä tänne päin, niin mitä mä kuulin, että on luvattu 20 senttiä lunta, mutta ainakin lähes pilvetön taivas, niin mistä ne sataa sen 20 senttiä lunta, kun pilvetön taivas. Pilviä tulee eesäpäin tuolla taivaan rannella ja takana on jonkin verran pilviä, mutta ei ole tummia pilviä. Avaruudessa semmoinen sataa. En tiedä. Hei, come on. On kuitenkin vain ennustuksia. Että ennustuksia ei välttämättä ei pidä paikkaansa. Mä käyn hyvinkin niinkin. Nimenomaan. Ja Hyvin mä tänä aamuna herännyt 5.30. Kello herätti 16. Mä herätin 6 tuntia aikaisemmin. Paron nappaa, niin kuin sanotaan, että taas linjauta ja taas on kaikki ravattuna ikkunalla. On nyt hyvät pyykiät on. Tässä käyvät taas isosiskon luona käyvät ajamassa irokesiin. Taas vielä hiukset tulee sen verran. Vartaa mä oon jäänyt tällä
ottaa tämmösen liuskan jätön tähän, että tällä ei se vähän kasvaa pitemmin. Tää nyt nähdään. Tuolla näyttää vähän olevan pilvien tuolla. Mikä se on, se niinku horisontti vai mikä se on se? On oikealla muodolla. Sehän koko ajan muuttuu, kun tää tietota mutkittelee, niin se. No tuolla kuitenkin näkyy pilvi, että vaan niin siitä noustaa jo sataista lumia. Mitä mä en todellakaan toi, kun mä en yhtään tykkää lumista. Märkää ja... Ei. Ei. Tää taas vähän laskee nopeutta, kun mä pöpöytän tässä samalla ja mä katson mittaria. Ja... Kohta tässä ollaan Kokkolassa. Oi että, toinen kerta näin. Justiin, ootapa, 11 aikana tuota, tuli tuonne kauttille, mihinkä mä menin, tuota, niin, niin, missä mun autokin oli, niin ei mut kun hyppäsin toisesta siitä edellisestä autosta tuota, pois ja hyppäsin omaa autoa ja takaisin Kokkolaan kohti ja nyt tuota, mä säikäinkö. Ja se lähti jääkerros tuota katolta tuota, semmonen ohut jääkerros tai lumikerros, jääkerros tuota. Lähti nyt ja ääni oli vähän semmonen äkkinäinen, säikäin sitä, että älkää ihmetellä. Et, no niin, nyt sieltä tulee sommeri lumi ja no niin, ja täällä ei ole kyllä yhtään lumia, että hei, se työntää, ei vitsi, se työntää tuon tielle. Mikä järki? Ei mikään. Jos ei muuta kysytään. No niin, nyt Vorpia vaikuttaa hyvältä. Kävin ostamassa omaan katoon niin kaukolaukaisimen tuosta kokkolalaisesta tuota valokuvan liikkeestä semmoinen kuin Kokkolan valokuvatiimi, niin sieltä kävin ostamassa tuota tuon kaukolaukaisimen. Nyt se on, sekin on hankittu, kun se oli ostoslistalla niin kuin ei seuraava, mutta kun seuraava oli se parempi mikrofoni, joka on tulossa, mutta nyt se, sitä seuraavaa sitten niin toisella siellä oli tämä kaukolaukaisija ja nyt se on mulla. Nyt mä voin tehdä vähän parempia videoita taas, auttaa taas videoiden tekemiseen, ettei tarvitse niin paljon leikata. Mutta nyt tuokin on hankittu, eli nyt on jalusta, on mikrofoni on tulossa, nyt on kaukolaukaisija, kaukolaukaisin on. Ja on kamera, on, ja nyt rupeaa olla aika hyvissä tuota, hyvin jota tarvikkeita kasassa. Niin, tämä on vähän niin kuin semmoista palapeliin, vähän niin kuin palapeliin rakentamista, että tämäkin on tuota, yksi tuota, mun yksi palapeliin tuota, pala, ja se mikrofoni on yksi pala, ja niistä mä koko ajan niin itselleen omaan elämään palapeliin, niin kuin voisi sanoa. Niin taas on yksi pala hankittu ja toinen on tulossa, niin nyt rupeaa vaikuttaa aika hyvältä. Tässä mä tuota Kokkolan tuota halpahalliin, Kokkolan halpahalliin tuota parkkitalossa odotan, että kello olisi vähän vaille 2. Mulla on tapaaminen tuossa Kokkolan halpahalliin, jota vieressä talossa Kokkolan vanhalla tuota poliisiasemalla. Siellä menee aikansa ja sitten tuota sen jälkeen takaisin Kaustiselle. Mutta ajattelin katsoa tämmöisen tuota väliraportin ja tämmöisen välivideon tässä tehdä. Että mä totta kai sain onkin tuo tämmöisen näin. Ja illalla nyt niin kokeilin ja testaan tuota noin. Että taas tuli ihan tuottoisa reissu, että tai eihän mulle mikään tuottoisa, kun se on vain menua, mutta niinku, miten mä sanoisin. Rahallisesti rahallisesti tuhlaava reissu, mutta tarvikkeiden osalta tuottava reissu. Niin mä voisin sanoa, niin kuin sanoinkin. Mutta joo, että ei kai tässä. Tuota, vielä pitäisi vähän yli tunti odottaa. Ei terve. Tähän tästäkin tulee. Kaikki varmaan ajattelee, kun mä täällä parkkihallissa
istun ja odotan ja katson kellua tuota. Katson, että mitähän tuo mies oikein odottaa tai mitähän tuo äijä tuon odottaa oikein istuu ja puhuu itseeksi. No ei varmaan, no. Sitä saa puhua mitä haluaa, kunhan mun korvin tuu. Nyt vähän kuivaa muuten suuta, että voisi muuten hakea tai pikkujuomista. Itse asiassa muuten voisi yhden pikkukokakola pullaakin. Juu, niinhän mä teen. Jos mä menen sinne tapaamiseen vanhalla Kokkolan poliisilaitos. Kello on 7 yli. Tää on aika olla. Tuosta vai ovi sisälle. Hissiä pyytää alas. Kyllä. Jaa, se oli mitä sä jo. Kolon. No joo, meni se. Kolmena viikkona ei tullut tuota. Täällä samassa paikassa. Tapaamisessa. Varmaan ensi viikolla uudestaan. Kartoitetaan mun vahvuudet ja mun heikkoudet, missä mä tarvitsen apua, missä mä. Se on haastetta tuolla työelämää. Katsotaan mitä työelämää ja kouluelämää. Sitä katsotaan kartoitetaan. Odotetaan täällä tänne. Odotustilaan. Täällä joku rammako vanna pyörä. Ammatetti kuule sotalaita. Yhtä tuota. Ihmettelen, vaikka osoittaa aikana. Sori, kun mä oon vähän punneen, mutta tonne katon. Korkia tullut tämän näitä kaikkua. Mutta joo, nyt ollaan taas tässä. Viikko sitten oltiin täällä samassa paikassa ja tänään taas ollaan oltu. Niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että tuota, nyt tässä täällä näillä käydellä kartoitetaan mun tuota, heikkouksia ja vahvuuksia ja niin kuin missä mä tarvitsen apua tai missä on haastetta ja mitä taitoja kehittää niin kuin työssä tai sitten kouluaikana. Tai niin jos mä ajattelin hakea tuota valokuva-ajan ammattivalokuvasalalle, medialalle, niin tuota sieltä, että miten mä pärjään siellä, niin sitä kartoitetaan tällä tapaamisilla. Että kuitenkin tulee tuota 42 tuota on niin tuota, että tämä on vaan niin kuin kotia päin, kun tässä katsotaan mun vahvuuksia ja sun muuta tämmöistä, että mitä mä apuri tarvitaan. Näin. Ja sitten mä en nyt auttaa vaan mua niin olemaan töissä, vaikka mä oon ollut töissä, niin mä en ole ollut ensin tämän vuoden syyskuussa syksyllä tulee vuosi. Ja tulisi vuosi, siis ei välttämättä tuu, mutta tulisi vuosi. No työssäkö tämä ihana, tämä meidän, tai ei se meidän, vaan Japanin ihana, tai Kiinan kumppanit onkin ihana ja ystäväinen korona. Pilastuu mun työjututkin aika puolellisesti, niin kuin pääosin se, mutta toinen oli se, että mä yritin hakea Kokkolan KP-edulle valokuvaajan valokuvaus. Valokuvaajan ammattitutkintoa niin kouluun, niin en päässyt. Siihen tuli mutkia matkaan. Sitten jäänyt vähän niin periaatteessa niin polkeen niin paikalla. Kotona vai ollut. Niin tässä nyt ollaan. Ja nyt se entinen työpaikka, missä mä oon ollut melkein 8 vuotta yhtä soittua, niin nyt kesärekonstruktiosongin aikana pääsin takaisin töihin ainakin väliaikaisesti, niin se olisi ihan hyvä. Niin se jatkuu nekin työt ja se olisi vähän enemmän tamassiakin. Kyllä nyt mulla menee vähän kärjestä suuhun sille, tiedätkö sille, että kaikki menee bensaan. Mutta mulla on halpaisen ruokatili, mikä mä otan ruoka- ja niin vessapaperit ja käy talouden tiedätkö tämmöiset tarvikkeet. Ja mutta bensaaminen on oikeastaan aika lailla paljon rahaa. Ja halpaa tietenkin
minulta lähettää laskuun joka kuukausi kuun lopussa. Ja mun on sitten tietty tuota kuukausia tuota se budjetti ja saldo siellä paljon mä nostaa viikossa. Niin se kuitenkaan ruuassa ei kuitenkaan tuota mitenkään lopu, ettei pysy ruuassa ja näin. Mutta olisi se kiva kuitenkin olla töissä, kun se olisi vaikka päiviinkin tuota vähän sisältyä. Tätä tulevaisuus näyttää. Huomisesta ei koskaan tiedä. No niin. Uskokaan tai äläkään, niin oli siellä odotin sitä palveria tai sitä tapaamisen alakua, niin heillä oli 10 vaille tai 5 vaille 2, heillä on 14 ja mä soitan sille, kenen kanssa tapaamisessa mun piti olla, niin soitin sille, että missä se työkaveri sanoi, että se on näkynyt kuin päivänä, niin se oli kuule koulutuksessa ja sitten se pahoitteli sitä, että näin, mutta kun mä ruvettiin sitten selvittää ja kyselin, että miten se oli, niin totta kai se oli tuota se, että se oli sanonut väärin mulle se ajaa, vaikka se oli kirjoittanut oikein, niin sanonut väärin mulle, niin ja kun mä katsoin aamulla, kun mä lähdin, että se on kello 14, en mä sitä päivää kahtunut. Turhaa jo periaatteessa Kokkolaan, tai no, toimaa tämän tuota salakoukon. Mikä tuo koukulaukasi systeemi, niin se oli ainakin hyvä asia ja sain maksettua sen velan sinne Kokkolan kuvattiin. Ei muuta. Tuli etua sitten niin turhaan niin tapaamisen takia. Huomenna uusi yritys ja hei muuten. Huomenna mä saan sen mikrofonin, uuden mikrofonin kameran, järkkäriin. Tulee huomenna muuten. Tänne tuonne Kokkolaan semmonen kuin Kokkolan laitevälitys, väittikö rekkapaikkasi Ravan lasille mitään pyyhkiä, niin huomenna mä saan sen mikrofonin jostain ajan päivästä toivottavasti siihen kello 14 mennessä ja nyt huomenna pitää ottaa järkkäri sitten mukaan, niin mä voisin tehdä sitä esittelyvideon, kun mä yhdellä videolla sanoin, niin ne tietää, ketkä on katsonut sen videon, niin että siitä tulee sitten toinen osa siitä videosta, kahdesta osasta videosta, että mulla on se mikrofoni, kun edellinen oli, että mulla ei ollut mikrofoni ollenkaan, mutta mulla oli se mikro, videomikro, niin se on sitten parempi tarvinnut sitten, niin mä teen siitä sen videon huomioon. Tavallaan kun Kokkolassa ottaa kamera järkkärin mukaan se kanoni ja sitten jalusta, ei, no jalusta voi ottaa ja muuten vaan jos tulee semmoinen juttu. Näitä kaukolaukasia mä kokeen, että näitä no, ja sen nähdään, että minkälainen on ja jos se pian pelit tähän, niin se on oikein hyvä. Mutta tämmönen päivä sitten tämä, että mitä vieläkin, mikä vielä voi mennä vielä menemään niin kuin päin peppua. Mikä vielä? Jännällä odotan sitä. Ei kai muuta kuin parempaa päivää jatkua muille. Moro!